Tämä on Uutismylly, nyt 3. kertaa 2 vuoden aikana ilmestyvä ajankohtaisohjelma. Ohjelmassa jokainen juttu on parhaista tiedonjyvistä jauhettu reportaasi, jonka ammattitaitoinen toimituksemme suodattaa sulavaksi kupilliseksi uutista sinun, hyvä kuulija, korviasi varten. Aluksi Uutismyllyn sähkeuutiset. Pitkän linjan valtiomies Paavo Väyrynen aikoo jäädyttää itsensä kryogeenisesti. Muun muassa Suomen pääministerin sijaisena ja moninkertaisena presidenttiehdokkaana tunnettu Väyrynen on omien sanojensa mukaan kyllästynyt olemaan aikaansa edellä. Jäädyttämällä itsensä hän antaa historialle aikaa ottaa hänet kiinni. Väyrystä lähellä olevien lähteiden mukaan hänen uskotaan palaavan politiikkaan itsenäisyyspäivänä vuonna 2071 hyvissä ajoin seuraavan vuoden presidentinvaaleja silmällä pitäen. Teknisistä syistä nimettömänä pysyvä suomalaiskeksijä väittää NASAn hyödyntäneen kvanttityhjiöplasmamoottorin suunnittelutyössä keksijän 1980-luvulla patentoiman ikiliikkujan toimintaperiaatteita. No, nythän se on niin, että näinhän se on. Tutkimus on todistanut, että kaikki ei aiheuta syöpää. Ja seuraavaksi urheiluuutisia. Sari. Aluksi nyrkkeilyä. Tänään Kanadan Ontariossa WBC Latino Super Bantamweight-tittelistä ovat taistelleet Guillermo Rigondeaux ja Maria Briones. Käynnissä olevan ottelun tunnelmia kuullaan suorana paikan päältä. Ja keskiviikkona alkaneet uinnin lyhyen radan EM-kilpailut Israelissa ovat täydessä vauhdissa. Myös Suomen Niko Kivelä ui. WPA:n Artistic Pool Divisionin Masters Artistic Pool -mestaruuskisat ovat alkaneet tänään Jamaica Joe's Billiards Bar and Cafeissa Oklahomassa. Eilen alkaneissa golfin Australian PGA-mestaruuskisoissa uusi etelä-valesialainen Andrew Welsh aloitti turnauksen lyömällä golfpalloa golfmailalla kohti golfreikää. Ja lopuksi tänään alkaneessa Espoon shakkikerhon 33. vuositurnauksessa Örkkiniityn kujan Ponnenmajalla parit on arvottu Swiss Manager-ohjelmalla. Edellä mainittujen urheilutapahtumien tulokset voi käydä lukemassa Uutismyllyn teksti-TV-palvelusta. Kiitos Sari. Lisää uutisia lähetyksen lopuksi. Mouhijärven Mysteerin nokalla asuva Martta Ahtisaari koki 3 viikkoa sitten kotiin palatessaan elämänsä yllätyksen. Minä kun sienireissulta kotia ennätin, niin heti kyllä huomasin, että jokin ei ollut kohillaan. Martan nopea toiminta mahdollisti poliisille merkittävän läpimurron Mouhijärveä pitkään vaivanneen mökkivarkaussarjan tutkinnassa. Tätähän on ehtinyt jatkua tällä seudulla jo useiden kuukausien ajan. Tämän yleisövihjeen avulla mökkivarkaat saatiin kiinni itse teossa. Mökkivarkaita kuulusteltuamme saimme selville, että kyseessä on suuren luokan operaatio ja että varastetut mökit odottivat Tampere-Pirkkalan lentoaseman välittömässä läheisyydessä. Valitettavasti osa mökeistä oli jo ehditty lennättää pois maasta. Sitä en kyllä tajua, että miten kukaan näitä ei ollut täältä osannut etsiä. On nämä kuitenkin aika isoja ja on lentoreitin varrella vielä. Varasliigan toiminta on nyt loppunut, mutta tapaus vaikuttanee mouhijärveläisten elämään vielä pitkään. Vaikka mökkejä ei enää tarvitse pitää tutkinnallisista syistä todistevarastossa, ei poliisilla ole resursseja mökkien palauttamiseksi. Tämä aiheuttaa monille mökkien omistajille merkittäviä hankaluuksia, varsinkin niille, joilla mökki oli ympärivuotisessa käytössä. Ja milläs minä sen mökin takaisin tontille raahaa? Vanha nainen. Ja missä minä tällä tavalla syksystä nuku? Täällä on kylmä. Niin oli. Marttaa jäävät kaipaamaan fiikus ja mankeli. Metsähuurteinen on hämärää, tähdet välähtää, tiuut heläjää, lunta maailmaa
Samoon tullillaan retki kauas aljetaan. Kaupunki jo kauas jää, kylmä yltyy kiihkeästi. Kullan nauru keveästi, pakkasessa helkähtää. Virkkuvarsa Samoa, metsä tietää joutuisasti. Kullan posket ihanasti, pakkasessa punottaa. On retki ihana lunten mukana pois sulava, vaan ei sentään rätkii turha lie kumppaanin, jos kanssaan vie. Kaunis kesä joutuisaan, hiiren korvat lehtiin hehkee helluntai, kun saapuu lempe, ihlasormuksen hän saa. Syksyn tullen kodissa istuvat jo yhteisessä, viihdytys on sydämessä, retki kaunis muistoissaan. Viime vuoden lopulla paljon kohua herättäneet sisäministeriön sopeuttamisyksikön suomalaisuuspaketit olivat pitkään vain maahanmuuttajien saatavilla. Vähän julkisuudessa olleen pakettijärjestelmän paljastuttua moni kantaväestön edustaja koki mielensä pahoittuneen ja tulleensa syrjityksi. Sisäministeriö on reagoinut kohuun nopeasti ja aikoo nyt uudistaa järjestelmää tuntuvasti. Marraskuun lopulla myös Pieksämäelle avattiin uusi sopeuttamisyksikön palvelupiste. Täällä on vielä vähän hiljasta. Tällä hetkellä meille vielä palvellaan vain näitä pilottikokeiluun osallistuneita. Sisäministeriön määrittelevän virkamiehen Henriikka Helan mukaan keväällä myös kantaväestön joukossa testikäyttöön otetut kansallisattribuuttilisenssit, eli niin kutsutut suomalaisuuspaketit, saapuvat laajemmin suomalaisten saataville alkusyksystä 2016. Tämä on vähän tämmöinen tee se itse suomalaisuus, että jokainen voi toteuttaa ihan omanlaista suomalaista identiteettiä. Miten tällainen identiteetti sitten muodostuu? No lähtökohtanahan meillä on tämmöinen perussuomalainen identiteetti, jota voi sitten muokata enemmän itsensä näköiseksi. Peruspaketteihin on mahdollista anoa tai lisämaksusta lunastaa omia identiteettielementtejä aina harrastuksista heimolaisuuteen. Sopeuttamisyksikön pilottikokeiluun osallistui suomalaisia kaikkialta maasta. Pääkaupunkiseudulla ennen asunut Anders Sjöbacka on ehtinyt jo tovin totutella uuteen identiteettiinsä. Vaikkapa tuo on polttareen ehtopuolella. No polttareiden loppupuolellahan ne kaverit laittoi mulle tän lapun naaman eteen ja siinä sitten juhlatunnelmissa täyteltiin ja postiteltiin hakemus ja tässä sitä nyt ollaan. Mutta eipä ole kieltämänsä, että... Kyllähän mä vähän vitsillä otin tämän savolaisuuden, mutta ihan hyvin tässä puolen vuoden aikana on ehtinyt totutella tähän. On tullut tämäkin identiteetti itselle tutuksi. Vaimollehan tämä melkein oli vaikeampaa kuin itselle. Niin, tulihan tämä vähän yllätyksenä joo. Yksi pilottiprojektin tärkeimmistä tehtävistä on tarkkailla eri identiteettielementtien suosiota ja asiakkaiden tyytyväisyyttä niihin. Määrittelevä virkamies Henriikka Hela, mitkä ovat olleet täällä teidän yksikössänne niitä suosituimpia ominaisuuksia? Kyllä ne näillä seuduilla tuppaavat olemaan nuo salattu alkoholismi, xenofobia ja seuramiehekkyys. Vähiten käytettyjä puolestaan ovat täysraittius ja neitsyys. Tänne Pieksämäellähän ollaan avaamassa myös vastaanottokeskus maahanmuuttajia varten. Miten näette tämän vaikuttavan teidän yksikkönne arkeen? No, ne asiat kyllä hoidetaan sitten siellä. Mehän ollaan täällä vähän vitsailtu, että tänne Pieksämäelle tulee oikein 2 vastaanottokeskusta. Yksi meille ja yksi niille. Ystäväni kanssa illalla me läksimme
Eräseen kahvilaan, missä saksofonit soi. Siellä tanssia myös voi, negerpoika musta niin kuin yö. Siellä innoissaan näin jazzirumpuun lyö. Ja hälle koko kansa käypi innossa näin laulamaan. Oi sä pieni Nikolas, oi soita viel se negerjazz. Mielet sillä virkeäksi liehto, riemuiseksi elämämme kiehto. Oi sä pieni Nikolas, oi soita viel se negerjazz. Tän rytmin, kun kuuleepi kerran sitä unhoita ei milloinkaan. Kun kadulle me jälleen saavuttiin, mies tuntui niin, kun istuttu ois karusellissa. Ja autotorvilla soiteltu oli jazzia, ja kulmassa se passipoliisi myös olisi ollut jazzimestari. Ja palikalla lyönyt meille Mikellelle tahtia. Pieni Nikolas, oi soita viel se negerjazz. Mielet sillä virkeäksi liehdot, riemuiseksi elämämme kiehtot. Oi sä pieni Nikolas, oi soita viel se negerjazz. Tän rytmin, kun kuuleepi kerran sitä unhoita ei milloinkaan. Jos sun eukolas on pistelevä kiel tai musta miel, jolla sinua hän suututtaa, niin siihen paras lääke on tää tanssin sävelverraton. Kun tartut vaikka kahvelinkin kiinni ja sitten sen näin jazzin tahdissa, sä hiljaa hyvin hiljaa alat hälle laulella. Oi sä pieni Nikolas, oi soita viel se negerjazz. Eukon sillä iloiseksi liehdot, riemuiseksi elämämme kiehto. Oi sä pieni Nikolas, oi soita viel se negerjazz. Tän rytmin, kun kuuleepi kerran sitä unhoita ei milloinkaan. Vielä vuosi sitten moni suomalainen piti natseja menneiden vuosien ilmiönä. Nyt Euroopassa jo pitkään vahvassa nousussa olleet hipsternatsit ovat saapuneet myös Suomeen muotiblogin muodossa. Uutismyllyn studiovierana tänään on pussihousukotka.tumblr.comin luonut Antero Ado Läntti. Tervetuloa. Kiitti. Mistä tässä hipsternatsiudessa on oikein kyse? No ensinnäkin toi termi hipsternatsi, sehän ei ole meidän keksintö, vaan se on pelkkää tällaista niinku heittereiden parjausta, että me ei itse käytetä sanaa natsi. Korrekti termi on kansallissosialisti ja toisekseen me ei mitään hipstereitä olla. Vaan kyseessähän on siis tällainen niin kuin kolmannen valtakunnan niin kuin visuaalisesta ja aatteellisesta estetiikasta inspiraationsa saava liike, jota me kutsutaan SS-koreksi. Ja oikeastaan kyseessä ei niinkään ole pelkkä muoti-ilmiö, vaan voisi sanoa, että jonkinlainen kansanliike. Ja meillä on studiossa myös Onni Naskali Lykkynen. En sano Nasu vaan. Onni Nasu Lykkynen. Eikö sano Nasu vaan? Nasu. Nasu, sä oot Puhdas Pohjois-Savo ry:n puheenjohtaja ja sä väität, että nämä SS-koren tyypit tai ratsastavat ikään kuin teidän maineilla ja teidän aatteilla ja teidän ideologialla. No näin todellakin on, että kyllä me ollaan niin kuin hyvin tiedät, niin ollaan jouduttu melko paljon kamppailemaan sellaisia ennakkoluuloja vastaan tässä yhteiskunnassa, että meidän liikkeellä, vaikka meidän yhdistys on perustettu vähän myöhemmin, niin kyllä meidän liikkeen juuret on todellakin sieltä 30-luvulta, että me ollaan sitä niin kuin kunniakasta historiaa, jossa ikävä kyllä Suomella vähän tahto petti siinä jatkosodan aikoihin, niin kyllä me ollaan koettu pitää sitä täällä hengissä ja taistella sellaisen puhtaan Suomen puolesta aatteellisesti ja muuten, niin kyllä se todella sitten korpeaa, kun tällaiset nykypäivän ja nimenomaan hipsterit tulee sitten trivialisoimaan näitä tärkeitä asioita ja tekemään siitä semmoista just tällaista muoti-ilmiö, somepelleilyä. Ihan niin kuin tärkeillä asioilla leikitään tällä tavalla. Ado, miten vastaat?
No ensinnäkin siis, kuten mä sanoin, niin tää ei ole mikään niinku muotivitsi tai mitään, vaan tässä on ihan niinku oikeat asiat kyseessä toisin kuin teillä pelleillä siellä jossain Pohjois-Pohjanmaalla. Et te vaan niinku siellä jossain kadulla maleksitte nois teidän lentäjätakeis ja ette ole koskaan edes nähnyt niinku kolmannen valtakunnan oikeita uniformuja, esimerkiksi tää millainen mulla on päällä. Mä oon tää huutokaupasta ostanut Saksassa, sellainen pimeä huutokauppa. Ja hei, kato, jotkut meistä välittää niinku, tiedätkö, kotimaasta ja puhtaudesta. Mä oon tukenut kotimaista, mä oon ostanut nää varusten lekasta. SS Kore on tämän Pussihousu Kotka-blogin avulla saanut somessa ihan todella suurta suosiota osakseen. Siellä on kymmeniä tuhansia seuraajia, valtaosa niistä nuoria. Samaan aikaan sitten tämän teidän Puhdas Pohjois-Savo ry:n ja muiden vastaavien järjestöjen kannatus on laskussa ja jäsenmäärät myös. Eikö tässä ole kyse ihan vain kateudesta? No ei todellakaan, että niinku, siis miten sä taistelet rotupuhtauden puolesta jossain somessa? Ei se nyt niinku, eihän se on ihan sivuseikka, mä sanon. No esimerkiksi meillähän on täällä mun blogissa pussihousukotka.tumblr.com, niin me jaetaan esimerkiksi tällaisia niinku kuvamakroja, missä me levitetään tätä meidän ideologiaa. Just tommonen niinku, mä en edes ymmärrä, onko sä ikinä potkinut ketään? Ootko? No en oo potkinut, kato, me ei uskota tollaseen niinku proletariaaniseen käsien likaamiseen, että me toimitaan tuolla niinku virtuaalimaailmassa. Siis toi on tollaista täysin todellisuudesta vieraantunutta mamma-kammari nörtin. Tuosta puhdistaa oikeastaan niinku kans viikset, niinku mä revin ne kohti irti sun naamasta. No, ei suorassa lähetyksessä. Mutta siis Nasu, ei teillekään kuitenkaan tämä some ole aivan vieras. Sitten tehän vastaanvetona tälle Pussihousu Kotka Tumblrille yrititte pistää oman kampanjan pystyyn. Teillä oli tämä Puhdas Suomi punainen lumi-somekampanja käynnissä ja se ei ottanut oikein tulta alleen. Joo, mä oon käynyt tuolta teidän sivulla ja ensinnäkin täytyy sanoa, että niinku aika törkeä huonolaatuisia kuviteet, niinku JPG-artifakteja tyylin kaikkialla ja sit mun täytyy tarttua kans tohon punainen lumijuttu, että kuulostaa aika kommunistiselta, että kellähän tässä on se aatepuhtaus. Se on verenpunainen, se on verenpunainen, ymmärrät sä? Sä oot nähnyt ne kuvat, tänne pitäisi olla vaikea yhdistys tehdä sille. Adon veri on todellakin punaista. Te kuitenkin haette molemmat vaikutteita nimenomaan täältä 30-40-luvun Saksasta ja kolmannesta valtakunnasta, niin eikö teillä kuitenkin ole jotain tämmöistä yhteistä kultaista keskitietä, minkä te voisitte löytää tässä, että ketä nyt alkaisi tekemään tässä jonkinnäköistä kompromissia? No, mä en kyllä oikein näe mitään kompromissia, mikä noitten pelejen kanssa olisi tehtävissä. Hei, miten sä sanoit tuossa äsken? Jäbä. Siis, voitko toistaa sen kysymyksesi? Ketä nyt alkaisi tekemään tässä? Hetkinen, onko se joku turkulainen? Jäbällä on vittu sinappia paikalla. Ei jumalauta, toi ei muuten ole kotisinappia. No niin. Hei, mä otan videon. Meidän studiokeskustelu julkaistaan siis molemmien saiteilla. Joo. Por una cabeza de un noble potrillo que justo en la raya afloja al llegar y que al regresar parece decir no olvides hermano, vos sabes no hay que jugar. Por una cabeza me te escondí un día de aquella coqueta y risueña mujer que al jurar sonriendo el amor que está mintiendo quema en una hoguera todo mi querer. Por una cabeza todas las locuras, tu boca que besa borra la tristeza, calma la amargura. Por una cabeza y ella me olvida, ¿qué importa perderme 1000 veces la vida? ¿Para qué vivir? Cuánto desengaño por una cabeza. Yo juré 1000 veces, no vuelvo a insistir. Pero si un mirar me hiere al pasar, tu boca de fuego otra vez quiero besar. Basta de carreras, se acabó la timba, un final reñido yo no vuelvo a ver.
Pero si algún bingo llega a ser fija el domingo, yo me juego entero, ¿qué le voy a hacer? Por una cabeza, toda la locura, tu boca que besa, borra la tristeza, calma la amargura. Por una cabeza, y ella me olvida, ¿qué importa perderme 1000 veces la vida? ¿Para qué vivir? Tampereen kaupungin ympäristö- ja kulttuuriministeriöiden kanssa yhteistyössä toteuttama Aito Nekala perinnekaupunginosa-projekti on saavuttanut vihdoin vaiheen, jossa kaupunginosa avataan jälleen yleisölle. Uutismyllyn toimittaja Sulo Aitonimi on nyt Nekalan portilla. Sulo, miltä avajaisjuhlallisuudet siellä Nekalassa ovat näyttäneet? Tänään Tampereen Nekalassa portit ovat todellakin auenneet ensimmäistä kertaa sitten huhtikuussa alkaneiden rakennustöiden. Tamperelaiset ovat sankoin joukoin saapuneet tutustumaan perinnekaupungin osaan. Tiina, olet yksi onnekkaista päivän kulttuurikierroksille mukaan mahtuneista. Mitä kierrokselta jäi mieleen? No, olihan se silleen hieno nähdä tällaista autenttista kulttuurimaisemaa täällä Tampereella. Olihan tää kokemuksena vähän erilainen kuin vaikka joku esimerkiksi Korkeasaari tai Ähtäri. Mutta olisin minä halunnut kyllä sen ruokinta-ajan nähdä. Niin. Ja takaisin studioon. Kiitos Sulo. Meillä on täällä Uutismyllyn toimituksessa vieraana perinnekaupungin osa-projektin vastaava suunnittelija Jorma Valtimo. Mistä tässä Aito Nekala-projektissa oikein on kyse? Tampereelle on tämän projektin myötä muodostunut Suomen ensimmäinen perinnebiotooppi. Tällaisia suojeltuja urbaanikulttuurikohteita ei Euroopassa ole kuin kourallinen. Kuinka tätä suojelua aiotaan toteuttaa sitten käytännössä? No siis perinnebiotooppi on hyvin fragiili järjestelmä, jossa kaikki vaikuttaa kaikkeen. Alueen luonnollisen bio- ja kulttuuridiversiteetin ylläpitämiseksi on olennaista se, että väestö- ja kulttuurimigraatio estetään molempiin suuntiin. Minkälaisia muutoksia tämä sitten aiheuttaa tavallisten nekalalaisten elämään? No onhan siinä tietysti jotain rajoitteita. Esimerkiksi kulku Nekalaan ja sieltä pois on tarkasti säädeltyä. Muuttolupiahan tällaisiin perinnebiotooppeihin ei voida myöntää kumpaankaan suuntaan. Näin kannat molemmin puolin eivät pääse vahingossakaan sekoittumaan. Kiitos Jorma Valtimo. Aito Nekala-alueesta povataan Tampereelle uutta turismin vetonaulaa Särkänniemen delfinaarion tilalle. Silti myös Aitoon Nekalaan liittyy monia eettisiä ja käytännön kysymyksiä. Sulo Aitonimi Nekalan portilla jatkaa. Aluepäällikkö Risto Valssi, te vastaatte perinnebiotoopin kulun valvonnasta. Monet perinnebiotoopia kritisoineet tahot ovat kyseenalaistaneet tapanne valvoa Nekalan asukkaiden liikkumista ja väittäneet projektin olevan YK:n ihmisoikeusjulistuksen arvojen vastainen. Kuinka vastaatte tähän kritiikkiin, aluepäällikkö Risto Valssi? Tällainen kritiikki perustuu pelkästään asiantuntemuksen puutteeseen. Oikein toimiessaan käyttämämme implantit eivät aiheuta juuri minkäänlaisia sivuvaikutuksia. Ja mitä nämä implantit sitten tekevät? No, niillä tietenkin seurataan ja rajoitetaan kulkua. Jahas, pääsemmekin nämä heti seuraamaan niiden toimintaa käytännössä. Katsopas tuonne. Kyllä ne oppii. Oliks tää tässä? Ja näin täällä Nekalan portilla avajaispäivä jatkuu. Illalla on luvassa ilotulitusta ja hattarakoju. Ei ruokita niitä! Suomen 100-vuotisjuhlalippu on nyt itsenäisyyspäivän alla julkistettu. Lipun uudistamisesta vastannut Suomen brändityöryhmä kertoo uuden lipun ilmeen kuvastavan suvaitsevaista ja monikulttuurista Suomea paremmin kuin vanha kristinuskoon viittaava siniristilippu. Uudet ristittömät liput tulevat myyntiin itsenäisyyspäivän jälkeen maanantaina 7. joulukuuta. Kyllä tämä puhtaan valkoinen ilme kuvastaa nimenomaan meidän puhdasta luontoa ja meidän kansakunnassa vallitsevaa vapaata ilmapiiriä. Tää sai todella hyvää palautetta testiyleisöltä, etenkin itänaapurissa. En mä näe, että tämä voisi kokea mitenkään väärin.
kertoi lipun suunnittelutyötä johtanut Stefan Lindfors. Vanhaa siniristillippua on lupa käyttää liputuksessa vuoden 2017 loppuun asti. Helsingin katolinen kirkko on voimakkaasti modernisoinut ja dynamisoinut asiakaskohtaamisrajapintaansa houkutellakseen ihmisiä käymään kirkossa. Viime kuussa Slash-tapahtumassa lanseerattu katolisen kirkon kanta-asiakasjärjestelmä on herättänyt kohua etenkin viime sunnuntaina käyttöön otetun liikemiesten ja vaattureiden pyhimyksen mukaan nimetyn kanta-asiakaskortin vuoksi. Pyhä homobonuskortti on jakanut mielipiteitä voimakkaasti, erityisesti vanhoillisten uskovaisten keskuudessa. Yhdysvaltain republikaanipuolueen esivaaleissa on tapahtunut yllättävä käänne. Poliittisesti epäkorrektien lausuntojen seurauksena aiempien kärkiehdokkaiden ohi on kannatusluvuissa kiilannut monien jopa huumoriehdokkaaksi epäilemä Aku Ankka. Uutismyllyn kansainvälinen siipi tavoitti ehdokas Ankan puistosta. Miltä nyt tuntuu? Kvaak. Pakolaiskriisi Turun suurruhtinaskunnan ja Suomen rajalla on johtanut myös laittoman salakuljetuksen lisääntymiseen Helsinki-Turku linja-autoristeilyalusliikenteessä. Pahin ongelma on toi laiton sinappi, jota salakuljetetaan tänne Suomen puolelle ihan litrakaupalla. Sitä en kyllä tajua, että miksi se pitää ensin salakuljettaa Pyhännältä Turkuun ja sieltä Helsinkiin. Suomen rajavartiolaitos on vastannut lisääntyneeseen salakuljetustoimintaan kouluttamalla erityisiä sinappikoiria auttamaan salakuljettajien tunnistamisessa. Suomen ensimmäinen sinappikoira Meira aloittaa tehtävänsä vuodenvaihteessa. Sitä ennen Meiran koulutus saa vielä kansainvälisen loppusilauksen. Ranskassa suoritettavan koulutuksen jälkeen Meirasta tulee Suomen ensimmäinen virallinen Dijon-koira. Ja lopuksi sää. Kyllä, täällä on kylmä. Päästäkää minut sisään. Haha, eipä taideta. Hyvää illanjatkoa.